Jeff Goldblum. Sai työvoimatoimistosta työhön osoituksen. Jurassic Parkin kuvauksiin oli työtarjous. Jeff Goldblum kieltäytyi paskaduunista, sanoi, että en tollasia paskaduunejanne ala tekemään. Ja hän ryhtyi epätoivoiseen toimenpiteeseen. Hän ryösti kultaliikkeen. Itse ryöstö sujui hyvin, mutta pakomatkalla onni kääntyi. Goldblum liukastui banaanin kuoreen ja kultakimpaleet tipahtivat läheiseen vesilätäkköön. Kuului vain blumps, kuin kulta. Goldkimpaleet blumpsahtivat vesilätäkköön. Oho. Onpas siistin näköinen puu siinä taustalla.